Vitsi kun sä oot niin huono pelaamaan. Onks tässä nyt miniskule? Oo. Hei venään vähän, mä pistän YouTube-videolla tautumaan. Hei älä nyt tapa mua. Joo, mä oon valmis. Mä en ollut valmis, Sulla oli hyvin aikaa reagoida. Joo! Ei jumalauta. Yksikin tappo ilman sniperia tai TK:ta mä liivaan. Okay. Sulla on 2 unlegittiä tappoja tässä pelissä. Eka niin sellainen, että mä en ollut valmis. Siis sähän olit valmiina, sä olit hardaamassa mua sieltä. No mä yritin etsiä missä sä niinku seisot paikallas. Niistä yhtäkkiä sä vaan hyppäät sieltä ja sanoit, että mä oon valmis. Mä sanoin, että mä oon valmis ennen. Noski. Mä vaan smäkkään sua. Mä smäkkään sua ihan huolella täällä. Sulla ei oo mitään jakoa. Mestarillinen taidennäyte mulla nyt kyllä. Vittu mun olisi pitänyt kattoo toi. Miksi? Onhan, koska se oli hardi. No eihän ollut. Katoitko muka? Toin. Joo. Tää on niinku sama juttu mitä naateella. Sä et osaa pelata ilman liitalia. Mun trovari lähti niinku väärään suuntaan. Oisit kattonut se oli QS. Tuominen voi todistaa. Niin oli. Se oli oikeesti QS. Siis sä et osaa pelata. Onks se kateja vielä? Ai siitä, että sä et osaa pelata, enpä juuri. Niin. Moi kun noitten renkaitten läpi ei ampuu kunnolla. Sä et vaan uskalla tulla haastamaan. Tuominen oliko hardscope? No mikset se kato? Se oli QS. Ei sun enää tarvii. Tuominen kato minkä hedukseksi mä löysin. Se oli jo paras. Oo! Näikö sä toi tuominen? Mä osuin. En mä tiedä, tälleen niitä löytyy vaan privoissa. Tuominenhan onko hardaamassa? En oo hardannut vielä yhdessäkään matsissa. Ei kun Matsen puolet sun tapoista taas TK. Sulla on ainakin 3 tappoa TK:lla ja sulla on 9 tappoa. Niin, mitä sitten? Että et osaa pelata ilman TK:ta. Kato, jos mä nyt tän hittaa. Ei lähelläkään. Ai jaa, sä vaan makaat siellä. Lol. Dragscope. Ei ollut muuten hardi. Joo, mä ammuin mun ruudulla. No, ootko ampunut? Mä oon vaan sua parempi pelaavat, sua vaan smäkätään täällä. Sulla on vieläkin ne 2 unlegittiä tappoa. No eikä ole. No, entäs se puukko esimerkiksi? Sä tapat mua inssiltä. No niin, säkin tapas mut kerran insiltä. No en oo tappanut. Joo! Mitä vittua, tota ei laskettu! Miksei muka? No tuominen kyllä tietää syyn. No siis se oli mun Xbox-lagi. Se oli mun Xbox-lagi. Mulla lokas ihan vitusti ja sitten kun yhtäkkiä mä vaan kuolen. Ihme elefanttinauru. Arvaa mitä mä löysin. Mihin mä oon jumissa? Eikä nyt tässä sun inssi tuhoutu.
Tuominen. Tuominen. Eikä, sehti jo. Se oli siitä, koska sä huijasit. Äijä hardaa, vitun homo saatana. Enää hardannu. No vittu mä katsoin tuon kilkämin, kun sä olit siinä saatana heduglitsissä. Oisit kattonut se oli kuuessa. Toi ei voi osua, mä en edes heitä tota. Miks sä oot noin mäyrää? Sä tapat mua inssiltä. Sä ite juoksit mun tähtäimeen. No enkä juossu. Oikeesti. Oikeesti. Sulla on 4 tappoa putkeen. Mä olin joholla. Sä et tuu ikinä voittaa mua legitisti 6 matsia. Enkä. Et. Siellä vaan pamahtelee. Hei. Mä oon holopointseissa. Siis... Mitä monta tappoa sulla on putkeen? 6 tappoa putkeen. Mä olin joholla. Mut et legitisti. Olinhan. Ihan legitisti. Siis kato. Tuppa haastamaan. Nonni. Kato se, kato. Ihan rauhassa, kato. Mitä? Toi on paras. Hardi. Ensin se hardasi, sitten kun mä katoin kilkämiin, niin sit sillä välissä tuli mun inssille ja tapois mun inssiltä. Mä en hardannut edes sun inssiä. Tuominen kyllä näki. Mutta pidä mielessä tuo, että melkein puolet sun tapoista on ollut TK. Niinku taas meinasit saada mut TK. Puolet. Ehkä 3 tai 4. No on. Mulla oli alussa ehkä 3. Ja sen jälkeen ei tullut yhtään. No, ne on niinku niitä unlegittejä tappoja. Mistä näitä trovareita oikein tulee? Miks sä oot noin huono? Et sä osaat Aika tappaa viittaan mua sun. legitisti. Karkea ei tiedä mitä legit tarkoittaa, vitun retu. Ois tehdä Saat oikeesti huono tästä tämmösen pelaamaan. koostevideon. Kerää kaikki ne sun hardscoopit ja puukotukset ja kaikki tämmöset. No mut ei, no se eihän tää video sitten edes kestäis yhtään. Ei niin. Koska Tämmönen en mä 10 oo sekunnin haardannut yhtään. Kato Tääkin se, on kato varmaan se. hardi. Ei. Retardi. Suomalaiset on kyllä tiukat vaikaat. Tuominen saat sitten todistaa ne tässä mun voitossa. Niin. Tosta mihin Kato- ne sun unlegitit tapot on voittanut. Kato tätä. Kato tätä taidon näytettä. Sä vaan niinku et osu. Sit vielä mora et tietää, että oli legitti.